Olisikohan se jo Laslo ruokailuaika, iltapäivä lähestyy, ei nyt vielä. Siinä on nyt viimeiset makaronilaatikot. Oli kyllä ihan herkkua, 4/5 ainakin. Tiedän vaikka tekis ensi viikolla lisää. On halpaa ja edullista lihaa vaan helvetisti joukkoon. Kukkosoosikin on vähissä. Se vedetään tossa makaryllin kanssa, antaa valua, siin saa kaikki tyhjäksi. Tiskatakkiin vissiin täytyy noitusta vielä. Sitten on taas valmis lähtä viikonlopun viettoon. Tulee sitä saatanar kolehtiais vähän tilille. Näin! Joo, tiskataan noita. Laitetaan saman tien vähän sitä pesuainetta sinne vaahtoamaan, näin. Antaa siinä hetken muhia. Postilakko ja tällaista paskaa tulee luukusta silti, saatana. Perkele. Tulis se muistikortti ennen. Se kestää varmaan, voi kestää 3 viikkoa, siin leipääkin vielä. 3 viikkoa, jos se Kiinasta sitten tulee. Ai ai, tää on kyllä hyvää. Tätä on saatava lisää. Ei tarvi ketsuppia. On täällä vähän ketsuppiakin vielä. Onkohan tää jo mennyt pilalle? Tässä on kyllä niin paljon laitettu sekaan tällaista herkkua, että en usko, että ihan heti pilalle menee. Tää on vielä täys. Siinä on kaikkea muutakin sotkuu. Tääkin on ihan jees kyllä. Tää vihreä green chili. Esitellään nyt, mitäs muuta täällä on. Tällaista makeampaa versiokin on vielä. Näähän säilyy, nää on niin perkeleen. Tiedän mitä lisäaineet näissä on. Säilyy. Kyllä tuolki on jotain kastiketta. Jos tehdä salaattia taas, kun olis varaa ostaa niitä rehuja, saatana. Onkohan toi kaasuvätävä? Täälläkin on kyllä chiliä. Eiköhän nää kestää aika helvetin kauan. Kylmässä vielä, niin. On mennyt miksikään pilalle. Kananmuniakin on vielä. Eihän tässä on mitään hätää, huomiseen pärjää kyllä. Vähän on juustosiivuukin, saa siellä iltavoikkoset siitä ja paistaa vaikka kananmunat pois siitä, niin eihän tässä ole mitään hätäpäivää. Saatakkoon tässä vähän paperia. Paperia pyyhitäis tuolta. En tiedä miten tännekin tätä paskaa lentää vaikka. Aina sit jostain lentää, saatana. Sataa perkeleen. Tulees nyt sieltä. Nostaan aina tulee mukaan. Näin. Joo, tällä jääkaappikatsaus tässä. Joo, insuliinit on vähissä. Siinä ei ole enää kuin periaatteessa illaks. Pitäisikään vetääkin nää jo illalla. Pitää aamulla myöhemmin. Lisää. Lyhyttä on kyllä, pärjää niilläkin. Joo. Tässä paskaa tuollakin oli. Näin! Tällästä roskapussakin on taas täys. Tänkin vois tyhjentää huomenna. Joo, tänään täytyy olla teetä. Löytyi tälleenkin hyvä tuolta kaapin pohjalta. Ai ai, tee on kyllä hyvä. Näin. Joo, ei vielä syödä. Syödä vähän illemmalla tossa. Illemmalla pistetään vielä tonne. Tiskataan tiskit vaikka kohta siitä. Näin. Ai ai. Pimeetä on harmaata.
mitäs tähän päivään muuta. Myöhään tuli heräiltyä ja tässä Miiloa katellaan. Ja katsoo vaikka joku elokuva tuolta tallennuksesta kohta pois, niin saa sinnekin tilaa. Tää näin. Heippa täältä taas tähän.